Tänne Käsivarren tunturimaille ympäristöministeriö kaavailee kansallispuistoa. Metsähallitus tekee asiasta parhaillaan selvitystä ja kyselyä sidosryhmille. Pienin puistovaihtoehto olisi Kilpisjärven ympäristössä ja laajin kattaisi lähes koko Käsivarren. Valtaosa Käsivarresta on jo suojeltua erämaa-aluetta ja entistä tiukempi suojelu pelottaa alueen asukkaita. Jos kansallispuisto tulee, niin tässä saa yritykset pistää kamppeet naulaan ja kyllä taitaa näivettyä ja taitaa se poismuutto sitten niin kunnolla täältäkin sitten käynnistyä. Että olisiko se tarkoitus sitten tämän kylän lopettaa? Pelkona on, että lisäsuojelu lopettaa kelkkasafarit nykyreiteillä ja syö matkailualan työpaikkoja. Täällä Enontekiöllä käytännössä vain poronhoitajat kannattavat kansallispuistoa, koska he saisivat jatkaa kelkkailua ja mönkijöillä ajoa maastossa. Poroisännän mielestä osa kelkkailusta voitaisiin kansallispuistossakin sallia. Tässä on semmoinen kompromissiratkaisu, että olisi esimerkiksi altiin menevä ura, niin sanottu risuutusura, niin pystyisi sinne viemään turistia. Siinä pitää nytkin olla ohjattu safari, niin tämmöisiä yksityiskohtia ja näitä asioita pitää pohtia. Tässä on jo toiset ahmanjäljet tällä lyhyellä kuvausretkellä täällä Käsivarren erämaa-alueella. Se osoittaa, että karussa tunturissa on talvellakin elämää. Kävimme Metsähallituksen opastamana haltin juurella. Valtaosa sattumalta tapaamistamme hiihtovaeltajista sanoi tänne Käsivarren erämaahan sopivan myös kelkkamatkailua, kunhan vain reiteillä pysytään ja kuri säilyy. Kyllä varmaan yrittäjällekin täytyy jonkunlainen leipä jättää. Eli kyllä tänne varmaan kaikki sopii, että tietenkin jos merkattuja reittejä ja muuta, niin en mä näe mitään ongelmaa. Että sitten umpihankin hiihtäjät ottaa omat reittinsä. Että se on joskus hyväkin noista kelkkaurista, voi päästä joskus hyötymään, jos on vaikeat olosuhteet. Että silloin voi niitä vähän myötäillä. Että kyllä mä luulen, että tänne Kairaan kaikki sopii.